viikossa ja hinnalla on nyt sää piti, niin paljonko sä Hartsuliin antaisit Hiltalle tota banaanaa? Siinä ei kyllä Hilda tunne kipuja, mutta ei tunne sukulaisia. Mutta Merja, osaatko sä nyt mielestä jostain? Välitunnilla voitais mennä tuonne oppimistudioon juttelemaan. Me on kaikki opet käyty dialogisen ohjauksen ja neuvonnan koulutus tänään. Talvena, että on pitäisi kohtaamaan meidän opiskelijoita. Kylläpä sä näitä äksiä ja yhtä taas pörrää täällä. Thank you.
tehdään, olitte loistavia tänne. Tästä uskaltaa ensi kerralla jatkaa 220 näppäivyys minuun. Hyvä! Ja ei kun mainita päivällä.